Ronttismäki, mikä kaamea nimi, on sentään nykyään Kalliomäki. Usein kansan suussa nimet vääntyy, kun vieras kieli huonosti ääntyy. Pian täyttyi taloista Ronttismäki, monen ammatin taitajaa, ahkeraa väki. Sukupolvet, sen asukkaat vaihtuneet, monet uuden kotinsa rakentaneet. Se mäki on kaupungin helmi. Näin ihaili muuttaja aikanaan, kun ristiin rastiin linjojaan hän usein outona kulki. Ne näkymät hänetkin lämpönsä sulki. Niin Kalliomäkeen kun tutustui, niin paremmin tänne kotiutui. Vuoskun kymmenet siitä on kulunut, mikään oleellinen ei muuttunut. Yhä perinteitä vaalien tätä tekniikan aikaa elää. Kevät herätti pihat kukkimaan, monet ahkerat kädet uurastamaan. Jo kukkii syreeni, omenapuu, ohikulkijat tuoksuista huumaantuu. Jää taakse menneet, tämän kaiken näen. Yhä kuljen linjoilla Kalliomäen.